Possu, hei. Mitä kulta? Mitä ne haluaa tehdä ison? Sama kuin niiden isät ja äidit. Tietenkin. No mitä me halutaan? Olla rauhassa. Eiks niin? Just niin. Musa! Haluatko tanssia? Ihan sama. Mä vedän sen ylös. Se sanoo jotain, mutta en mä vittu ymmärrä sen vikinä. Mä kiedon käden sen vyötärölle. Mut se pääsee kuitenkin tanssipyörteeseen. Se nojaa muuhun. Pussaa mua poskelle, Jouko. Pussaa mua suulle, Jouko. Hei! Älä mee! Pikkupiltti parkuu. Masto pydessä, purje pulleena, possu tahtoo hattaraa. Se Mimmi on ihan hädissä. Anna mä nuolen sun kaulaa, Jouko. Anna mä nuolen sun kaulaa, se on niinku iso tikkari, joo. Se liikkuu lähemmäs. Tisulikisulit kurkistaa. Hei, kullanuppu, mikä sun nimi on? Mikä on tän itkevän tyttösen nimi? Pikku vauvani. Antaa ymmärtää, ei ymmärrä antaa. Tuuma tyttö, nurkkaa häpeämään! Sikajuhlat pystyyn, Possu. Mistä mulle mies? Ota se vitun nörtin nyyverä. Eli valinta osuu siihen vellinaamaan. Kisu kävelee kohti sitä koipalloa. Tuu tänne näin, rohkeasti nyt vaan lähemmäs. Kattokaa nyt, hyi vittu miten limanen jäbä, pälli pelle. Kalpee klähmee kakara. Me tanssitaan on-off beatti, joka on sitä parasta tanssia. Minä ja Pelle Herman. Se jäbä liikkuu niinku vauva, jolla on pissahätä tai vaippa täynnä pissaa. Se hikinen Hannu käy mun kaulaan kiinni ja se sössöttää tai sekavaa. Se huojuu mun edes takas ja sen suu käy lähemmäksi niinku pohjaton viemäri. Ja sit se pussaa kisu. Pam! Mä tuun salamana paikalle. Mä huudan ja karjun niin paljon kun lähtee ja tarttuu sen rankkari raiveliin kiinni ja kisu sanoo. Possu, se pussas mua! Se tunki kieleen mun suu! Hyi, tuhma koira! Oskar kamaa. Mä melkein taputan kisulle ja se kundi sanoo. Kato hei päällikkö, sori, kädet pois. Ai. Tuhma poika. Tehty mikä tehty. Ja sen paskadisko ovesta mä potkiin ulos sen paskasen klehmeen kinkkuknölli. Hei, kaikki salkkarifanit, kattokaa. Tää on nyt niinku petetty poikaystävä. Tää on tosi mustasukkainen. Ei!